Hello. Perché torni a pe. Kuka sä oot? Mä se on vaan. Okei, kuka mä oon? Mä en missä Cypher. Sä oot Cypher. Onks sun Cypher? No ei, mut kun Escalationissa voi tulla. Ei kun on! Ei voi tulla se omista. Aha, ei voi tulla se. Oho. Rebjats. Tappu mut. Nyt me vaan tapetaan Omenin kanssa tää toisemme vartelle. Mua kova tapak. No. Ai saakeli. Mä oon kohdannut Rogueen aikaa. Hei, Omen tää tappaa koko ajan. Mitä vittu? Miten vitussa toi juuri tappaa? Mä oon missä 142, onks se tosissas? Mä oon vähän vitusti häviöllä. Mä sain tän toisen aseen. Ei mä osuin sitä päähän, mut siku. Ahaa, on tuot tietenkin pääk. Jäsken voi juoksu. Vähän se olikin tossa. Ollaan yhden kokonaan jäljäs, melkein yhden kokonaan jäljäs. Melkein. Mut me ollaan otettu vähän kiinni, koska aikaisemmin tippuu. Oho, Anget, Agent Cruz. Oho. Tää tosi pärsi. Tapa se! Hyvä. Hei, mä oon saatan melkein kiinni. No miten vittu se spawna sama kohta, mihin se kuoli? Se vaan tappoi mut. Miten toi on reo? Voi vittu, ei kannata mennä sitä juttua pitkin. Siellä on kaksi. Kiva, kun mulla just vaihtui aseen, niin sitten mä sain yhden tapettua, mistä se vaihtui. Niin... Aha, ok. Vittu. Jos me vaan mennään seisoon johonkin sille viere, selät vastakkain. No more. Katso tuonne vasemmalle tietenkin. Mä menin vaan innoissani ottaa sitä elkkua. Thank you.
Ampukaa se! Oho, toi kuoli. On lumipallo. Mä otettiin ne kiinni. Niin otettiin. Me johdettiin niitä vähän aikaa. Ei jää. 148, are you kidding me? Ai, mistä se tuli? Mulla taso, mulla johon jotain ihan vähän. Mennäkin on tässä vikas. Oi vittu. Hyvä. Tää yksi tappoi vähän. Mitä vittu minä tein? Hyvää työtä. Mä olin ihan vitun paskaa. Mulla on 24. Toi sultat kämppimällä sai 23 tappoa.